Ai ai. Kas tervehdys ja hyvää huomenta. Kevät se tekee tänne Etelä-Suomeen vahvasti tuloa. Mukava tämmönen pikkupakkanen tähän aamuun ja ihan sininen taivas. Lähdin pienelle kävelylenkille tähän lähimettään ja ajatus olisi unboxata tommonen pien paketti. Niin kuin varmaan moni teistä tietää, niin on aikamoinen kahvihifistelijä. Tykkään juoda hyvää kahvia metsässä. Ja tykkään siitä, että se on jotenkin vaivatonta, helppoa, mutta ennen kaikkea hyvää. Niin, erilaisia vaihtoehtoja mulla tuossa matkan varrella on ollut. Ja en ole varmaan mitään niistä kokonaan unohtanut. Eli nokipannukahvit, ehdoton juttu joillain retkillä, silloin kun on paljon vettä saatavilla ja hyvät tulet, niin ei ole sen parempaa. Ja Aeropress on ollut tosi toimiva kapistus. Saa hyvän määrän kahvia nopeasti ja vahvaa kahvia ilman sen suurempia sotkuja verrattuna siihen nokipannuun. Mutta nyt täällä on jotain aivan muuta. Vahvan hyvän kahvin ystäville. Akkukäyttöinen veden itse keittävä espressokeitin. Puristin. Miksiköhän tätä nyt sit sanoisi. Mutta katsotaan mitä tää paketti on syönyt sisäänsä. Mä en ole vielä edes käsissäni pitänyt tätä vekotinta. Ainut mistä tähän on tutustunut on tuolta Outin kotisivuilta. Ja siinä se ainakin on vaikuttanut niin kuin tosi näppärältä. Ja toki on tullut käytyä katsottua muutamia YouTube-videoita, että miten tää homma toimii. Ai. Mutta tän näköinen paketti täällä on. Outin Nano. Espresso Machine. Niin kuin heti ensi alkuun jotenkin semmonen niin kuin laadukkaan oloinen. Raskas. Ei ole mikään semmonen turhan kevyt kapistus. Niin, täältä löytyy itse keitin. Ja on täällä jotain muutakin. Tämmönen kompressio ilmatiivis kahvin säilytysrasia. Tää menee jo tosi hifistelyn puolelle, mutta tää on tosi kevyt ja tänne menee 500 milliä kahvia, kahvin papuja, mutta toki tänne voi sitten jauhaa valmiiksi kahvit, niin ne pysyy sitten niin kuin tuoreempana täällä, kun lähdet tonne retken päälle. Katsotaan tarkemmin, mitä nämä paketit on syönyt sisäänsä. Tosi komeen näköinen heti tää, kun avaa tämän paketin. Niin. Täällä on vähän reseptiä ja käyttöohjetta sen samoiten teihin. On ohjetta ja lippua ja lappua. Mutta tää on vaan unboxing video, niin mä käyn sitten seuraavalla videolla jossain vaiheessa tästä tein enemmän semmoisen käyttöönottovideon. Mutta nyt vaan kerrotaan, että mitä tää paketti on syönyt sisäänsä. Kato, tämmönen niinku 0,75 juomapullon kokoinen härveli. Mistees toi lähtee tosta pois? Tiukkaan on laitettu pahvi. No. Näppärän kokoinen. Mitäköhän tää painaa? Varmaan jonkun
500 grammaa. Ehkä snadisti enemmän. Mutta joo, nopeasti tähän ehkä sen verran, että tää on tosissaan niin kuin akkukäyttöinen. Ja tähän käy niin kuin molemmat. Joko semmonen kapsuli, onko se kapsuli, mitä niin kuin vaikka Nescafella on semmosia kapseleita, niin voi suoraan törkkää tänne. Tai sitten tähän voi vaihtaa tämmösen niin kuin oikein espresso suodattimen, mihin saa sitten lyötyä oikeita jauhettua kahvia sisään. Niin tää on hyvinkin tämmönen niin kuin monikäyttöinen. Monikäyttöinen kapistus. Ja osat on jotenkin, tai siis koko härveli, niin se tuntuu laadukkaalta. Ja viimeistelyltähän tää näyttää. Ihan niinku pro-näköinen vekoti. Ja sit siihen on vielä niinku muki tulee mukaan. Niin. Tähän menee vaikka niinku juomapullon telineeseen, kun lähdet mettään pikku retkelle kahveja keittelemään. Ja semmonen pikkujuttu vielä tästä, että tää keittää siis veden itse. Täällä on vesisäiliö. Ja tää vetää maksimissaan, olisiko toi nyt 75 millilitraa. Täällä on asteikko niin kuin 50 ja 70 ja sitten on tuonne max-raja. Mutta jos sä haluat säästää akkua tästä tai käyttää tätä kotona, että sulla on jo valmiiksi niin kuin kiehuvaa vettä, niin tähän myös päästään läpi sen kiehuvan veden. Että sitä ei välttämättä tarvii niin kuin keittää tässä härvelissä. Joten seuraavalla videolla tästä tosi paljon lisää. Testataan myös, että kuinka kauan tässä niin kuin akku kestää siinä, että niin kuin, kuinka monta kupillista sä saat sitten tuolla mettässä tällä keitettyä. Jes, odotan innolla, että pääsee testaamaan. Odotan tosi innolla. Ja katsotaan vielä toi nopeasti tää vakuumi kahvin säilytysrasi. Better Coffee Outdoors. Sitä tässä odotetaan. Täällä on kahvimittaa ja latausjohtoa kanssa. Alumiininen säilytysrasi. Joka niinku vetää sen 500 grammaa kahvia. Kato, siellä on virtaakin. Täällä on nappula, mistä painetaan. Ne hurisee aikansa. Ja se vetää ihan ilmatiiviiksi tämän masinan. Se korkki ei siitä kyllä ihan hevillä irti lähde. No sitten tästä keskeltä ilmeisesti painetaan, niin se päästää ilmat pois, niin sitten sen saa auki. Jotta semmoset kapistukset lähtee nyt fillaripäiväkirjamiehen reppuun seuraavalle retkelle. Ei lopu hyvä kahvi. Jestas. Mainio juttu. No joo, sillä seuraavalla videolla enemmän, mutta semmonen ensituntuma, no sanon kumminkin, että semmonen ensituntuma näihin on ehkä kumminkin se, ettei nää millekään pidemmälle retkelle lähde mukaan. Vaikka näitä kumpaakin saisi niin kuin ladattua varavirtapankista, mutta vie vähän turhaa tilaa ja ehkä omille retkille snadisti liian painava. Mutta semmoiselle niin kuin päiväretkille ihan ehdoton juttu. Ja varsinkin, jos sä lähdet niin kuin kävelylle mettää perheen kanssa, niin ai, mikäs tällä on niin kuin pistää hyvät kahvit tulille. Tai sitten jos sulla on retkipaku tai auto, niin ai. Siellähän tää toimii kuin junan vessa.
Ja miksei kotonakin, niin kuin sanoin, niin voit laittaa valmiiksi kuumat vedet ja puristaa kahvit. Jos ei sulla ole espressokeitintä, niin tässä on semmonen. Ja semmonen teaserin tynkä vielä tähän, että kattokaapas se käyttöönottovideo. Sen näet tosta kortista. Siellä on pientä juttua tiedossa, mikä saattaa kiinnostaa sua tosi paljon. Pienporkkana sulle. Hei, palataan seuraavalla videolla. Se on moro.